Lapin messuperjantai siirtyy taas keväisiin tai kesäisiin juttuihin. Minä nimittäin arvostelen juoman. Ja tällä kertaa juoma on vadelma hörppy. Mä kiinnostuin tästä, kun mä kuulin, että tämä on sokeroimaton, matalasti hiilihapotettu mehujuoma. Pidän matalasti hiilihapotetuista mehujista ja pidän siitä, että se on sokeroimaton, vaikka tämä onkin mässy perjantai. Mutta itse asiassa kaupan jonossa rupesin katsomaan tätä tämän ravintosisältöä, mikä on siinä mielessä mielenkiintoinen, että tässä käytännössä kaikki näyttää nollaa. Toisin sanoen, että tässä ei ole mitään ainetta, joka säilyy kropassa. Mä teen tätä aika myöhään illalla tai yöllä, niin saattaa olla, että täytyy käydä pissalla, jos kaikki meinaa tulla läpi vaan. Ja sitten mä rupesin kiinnostamaan, että mitä tässä on. Tässä on vettä. Tämä on siis vadelma. Pitäkää mielessä. Vesi, rypäletäysmehu, joka on 3%. Luontaiset aromit, tai se on 3% tiivisteestä. Luontaiset aromit, happamuuden säätöaine, sitruunahappo. Vadelmatäysmehu, 0,5% tiivisteestä. Luontainen väri, mustaporkkana tiiviste. Makeutusaineet, aspartaami ja asesulfaami K. Hapettumisen estoaine, askorbiinihappo. Se on se kaikkein pelottavin lisäaine, se on C-vitamiini. Hiilihappo 0,1%, sisältää fenyliini, aniliinin lähteet. Toisin sanoen, että mä en sisällä käytännössä mitään, mutta kuitenkin sitä on litra tässä. Se ei sisällä mitään, siinä ei ole mitään, mikä jää elimistöön. Kokeillaan. Ja, täällä on tämmönen sulin, joka ihan varmasti tarkoittaa, että läikkyy ja sotkua. Ja kato, ei läikkynyt eikä tullut sotkua. Kuinka mainiota. Aha. Ilmanko se ei läikkynyt ja tullut sotkua. Se nimittäin ei auennu. Tai jos saisi sormella painettua. Jaa! Lusikka. Niin. Litra ei yhtään mitään, mutta miltä se maistuu? Vadelmahörppy on täällä näköjään tuoteselosteessa, se onkin matalasti hiilihapotettu sokeroimaton vadelmanmakuinen rypälemehujuoma. Mä en vadelmaa tässä pahemmin maista, mutta mä tykkään siitä tasosta hiilihappoa, mitä tässä on. Ja se maistuu rypäle. Maistuu rypäleeltä. Ei kauhean makeeta. Se on ihan mukava. Muistaakseni tätä mainostettiinkin enemmän janojuomaksi. Niin, se paha on toisaalta, että tämä on hyvin miedonmakusta kaikin puolin. Mutta sinänsä tässä on tässä ei ole mitään, mikä jää kroppaan, tai sitten kaikki, mitä tässä on, niin jää kroppaan ikuisiksi ajoiksi. Hyvin, miten sitä sanoisi, mitään sanomatonta. Ei pahaa, ei erityisen hyvääkään, harmitonta, ellei tästä saa syöpää. Sitten tämä ei ole kauhean harmitonta.